Yöllä saavuttiin Pohjois-Ruotsiin ja aamiaine ja tarkoitus taimenta pyytää tässä aikaa kertaa omalla venneellä. Ei ole ihan uistelu valmiutta, mutta täydellistä, mutta lähdetään kokeilemaan, mitä se järvi antaa. Otetaan silti kohdata ottaa sille puolelle. Mulla on helpompi vapaa kun se viimeinen. Katsotaan miten se haluaa uida. Kyllä me siihen vielä siihen. Vielä ei ole valmis. Ei oo. On syvyyksiä. Onko mietoa? Vielä ei oo valmis, mutta kuulostaa hyppää pintaan niin paljon. No niin, alkaa olla. Aina tottainenkin pollistuu. Lataan siltä puolelle, kun toi nakkaa palamaan. Se tulee helpommin sinne. Juuri näin. Tehän kaikkia näen nyt. Vielä vähän. Ole hiekka. No niin, Jari, mitkä on tunnelmat? Kaarikala. Reissu ohi, 2 päivää taimenen uistelua ja henkilökunta on tyytyväinen. Vai mitä sanoo? Näin on. Hienoa. 5 tähden reissu. No niin, kuulostaa hyvältä. Kotka lähti tästä kotirannasta. Olipa majesteettinen, tulee tästä päältä. Maakotka.